Hei, tervetuloa seuraamaan esitystä osaamisen johtamisesta muutostilanteissa. Minun nimeni on Kateriina Jyllilä ja tämä tehtävä on osa henkilöstön osaamisen johtamisen kurssia. Tässä on esityksen sisältö. Katsomme ensin osaamisen johtamista, sen käsitettä, mitä muutos tarkoittaa, mitä erityisesti on osaamisen johtaminen muutostilanteissa, mihin muutos kohdistuu, ja sitten tietojohtamista ja sen alakäsitettä tiedon siirtämistä ja erityisesti tiedonsiirtoa ulkoistamistilanteessa sekä sen edistäjiä ja haasteita. Osaaminen muodostuu tiedoista ja taidoista, kokemuksesta, arvoista, asenteista, oletuksista, kontakteista tai verkostoista sekä henkilökohtaisista ominaisuuksista. Usein puhutaan yksilön osaamisesta, mutta myöskin yrityksessä erittäin tärkeää on ajatella tätä kollektiivista osaamista. Osaamisen johtaminen käsitteenä on laaja ja se linkittyy vahvasti yrityksen strategiaan. Se tähtää yrityksen tavoitteiden täyttämiseen nyt sekä tulevaisuudessa. Ideaalisti yrityksen johtamiskulttuuri, sen organisaatiokulttuuri ja organisaation rakenne jopa tukee osaamisen johtamista. Ja systemaattinen osaamisen johtaminen, sillä tavoitellaan yleensä yritykselle kilpailuetua. Muutoksessa on kyse vanhasta irrottautumisesta, uuden tavoitetilan luomisesta, uuden omaksumisesta ja lopulta uuden tilan vakiinnuttamisesta. Tässä työssä käsitellään lähinnä tällaista kokonaisvaltaista muutosta, eli ulkoistusta, sen sijaan, että kyseessä olisi jatkuva muutostila, kuten esimerkiksi henkilöstön jatkuva pieni vaihtuvuus yrityksessä tai muut tällaiset vastaavat, esimerkiksi pienemmät organisaation muutokset. Muutos tapahtuu aina usealla tasolla, yksilöissä, organisaatioissa, ympäristössä. Muutosjohtajuus on terminä hyvin tuttu. Täytyy muistaa, että hallittu muutos on aina johdettu. Puhutaan muutoksessa myöskin erilaisista rooleista. Ollaan mainittu kirjallisuudessa muun muassa muutosstrategit, toimeenpanijat ja muutoksen vastaanottajat. Muutostilanteessa esimiestaitoja korostetaan monesti. Samalla voitaisiin myös puhua alaistaidoista, eli vaatii myöskin henkilöstön aktiivisuutta, tietysti molemminpuoleista kuulemista, mutta aktiivisuutta tähän muutoksen mieltämiseen ja siinä aktiivisena osana olemiseen. Ja tietysti sillä tavalla vasta alkaa sopeutua ja löytää sen sitoutumisen siihen uuteen organisaatioon tai uuteen tilanteeseen. Yleisestikin ottaen tämmöinen johdon esimiesten ja henkilöstön keskinäinen vuorovaikutus ja sen merkitys korostuu paljon tässä onnistuneessa muutoksessa. Täytyy aina muistaa, että muutos horjuttaa yksilön suhdetta omaan työhön ja työpaikkaan. Ja yksilötasolla yleensä muutoksessa puhuttaessa niin korostuu useasti työhyvinvointi ja motivaatio. Ja tätä motivaation laskua voi esiintyä yhtäläisesti niin näillä jäävillä työntekijöillä kuin mahdollisesti palveluntarjoajilla tai uuteen yritykseen siirtyvillä työntekijöillä. Ja mainittujen vaikutusten huomiotta jättämisen vaarana on muutosvastarinnan kasvu ja sitä kautta taas toiminnan heikkeneminen. Ja tämän muutosvastarinnan tai muutosvastaisuuden syitä voi olla useita. Voi olla ihan tiedon puute, luottamuksen puute ja huonot kokemukset aiemmasta tai ihan vain kyvyttömyys nähdä muutoksen hyödyt. Eli edelleen tämä vuorovaikutus korostuu tässäkin. Muutoshan on käsiteltävä ja hyväksyttävä ennen kuin siihen voi täysin sitoutua. No, mitkä asiat sitten korostuvat osaamisen johtamisen osalta muutostilanteissa? Niin organisaation tavoitteena on edelleenkin toiminnan jatkuminen, mutta nyt tässä uudessa muodossa. Ja
aikajänne muutenkin on lyhyempi, eli pyritään tavoitteiden täyttämiseen nyt ja sen tulevaisuuden vielä miettimiseen. Monesti varsinkin tällaisessa ulkoistustilanteessa se muutos on niin iso ja kokonaisvaltainen. Osaamisen johtaminen tässä tukeutuu muutosjohtajuuteen ja linkittyy vahvasti yrityksen uuteen tai muokattuun strategiaan. Ja isoimpana tässä nousee esille tämä henkilöstön muuttuvista osaamisvaatimuksista johdettavat kehittämistarpeet. Eli vielä puhumme siitä, että mihin muutos kohdistuu henkilötasolla ja organisaatiotasolla. Ja siinä henkilötasolla on nämä uudet oppimiskohteet ja työn sisällön muutokset. Ja erityisesti tällainen tärkeä asia kuin vanhasta poisoppiminen, kun taas organisaatioon kohdistuu asiantuntijuus tai asiantuntijoiden osaamisen varmistaminen ja yleisesti resurssien varmistaminen. Ja tietysti myöskin kommunikointi ja vuorovaikutus ja toiminnan seuranta ja arviointi. Niin tietojohtaminen on hyvin olennainen osa osaamisen johtamista. Ja tosiaan, kuten äsken juuri sanoin, niin tämä on hyvin tärkeä osa nyt erityisesti tässä muutostilanteessa. Ulkoistamisprosessissa asiakkaan ja toimittajan välillä vaaditaan pääsääntöisesti kahdenlaista tietoa, teknistä ja liiketoiminnallista tietoa, mutta sen tiedon määrä voi olla valtava. Ja sen takia se tukemaan on tärkeää, että on sitä tukevat työkalut ja menetelmät ja mahdolliset tietokannat tai tiedonhallintajärjestelmät, jotka sitten sopivat sen tiedon luomiseen ja säilyttämiseen, sen siirtämiseen ja tukevat sen käyttöä. Nykypäivänä tieto tunnustetaan usein yrityksen erityisesti asiantuntijaorganisaatioiden arvokkaammaksi resurssiksi. Ja yksilöt, jotka ovat kerryttäneet organisaation kilpailuetua ylläpitävää hiljaista tietoa, erityisesti ovat yritykselle erittäin arvokkaita. Tällaisessa muutostilanteessahan henkilöstöön kohdistuu paljon odotuksia sekä työn jatkamisesta että toisaalta tiedon siirtämisestä esimerkiksi ulkoistustilanteessa juuri hankkijapuolen edustajille. Ja tässä tapauksessa on aina myöskin se riski, että nämä avainhenkilöt, joilla tätä hiljaista tietoa erityisesti on, niin päättävät tällaisessa muutostilanteessa lähteä yrityksestä yllättäen, jolloin tiedon siirtämiseen ei välttämättä ole tarpeeksi aikaa ja sitten osa tiedosta aina menetetään. Tietoahan on monenlaista ja jaotteluita löytyy useita kirjallisuudesta. Esimerkiksi puhutaan tiedosta, käytännön tiedosta, kokemustiedosta ja sitten on hyvin yleinen tämä jako eksplisiittiseen eli näkyvään tietoon ja hiljaiseen tietoon, joiden ominaisuudet kyllä eroavat perustavasti toisistaan. Ja yksilöiden tiedon lisäksi on tietysti myös kollektiivista tietoa, joka on yleensä enemmän kuin yksilötiedon summa, sillä se on olemassa ja kehittyy ihmisten vuorovaikutuksessa ja yhteistyössä. Ja hiljaisesta tiedosta vielä se, että vaikka se pääosin tunnistettaisiin edes yrityksessä, niin sen siirtäminen ei välttämättä ole, siinä ei ole mitään vakiintuneita käytäntöjä, että se voi siirtyä epäkoordinoidusti esimerkiksi projektityössä. Tämä tiedon siirtäminen on puolestaan keskeinen osa tietojohtamista. Se on hyvin kriittinen tekijä erityisesti tässä ulkoistamisen onnistumisessa. Se on huomattavasti laajempi käsite kuin vain dokumenttien vaihtelu tai yksisuuntainen kommunikaatio. Tiedon siirtämisestä vielä se, että siihen tarvittavan ajan, joka on kuitenkin yleensä haastavaa tämmöisen muun toiminnan ohella, niin sen ajan arvioiminen ja varaaminen on äärimmäisen tärkeää sen onnistumisen kannalta. Samoin tietysti kustannusten arvioiminen. Yleinen mahdollistaminen tiedon siirrolle on oikeat olosuhteet ja yrityksen ilmapiiri. Ja vaikka tavoitteena saattaisi olla kaiken relevantin tiedon siirtäminen, niin se voi olla hyvin haasteellista juuri hiljaisen tiedon vuoksi. Sitten täytyy ulkoistamisessa miettiä aina, että onko tiedon siirtäminen kertaluontoista vai onko se jatkuvaa ja kuinka se vaikuttaa tiedon siirtämiseen.
Ja vielä tiedonsiirrosta ulkoistamisessa tämä ylempi sininen prosessi liittyy tietoon ja sen määrittelyyn ja rajaamiseen, eli mikä on tunnistettavaa dokumentoitua tietoa, mikä on tunnistettavaa, mutta ei vielä dokumentoitua, ja mitä on siirrettävä ja mikä olisi jäätävä organisaation omaan tietoon. Ja toisaalta taas ulkoistamisjärjestelyn päätettyä esimerkiksi, miten kaikki tieto palautetaan ja miten. Ja tämä alemmassa prosessissa on kuvattu yksinkertaistettu tiedonsiirron prosessi ihan muutoksen suunnittelusta tiedonsiirron seurantaan ja mahdollisen palkitsemiseen. Ja vielä lopuksi tiedonsiirtoa edistävistä asioista ja jopa estävistä. Osapuolten välinen luottamus ja rehellisyys ja semmoinen positiivinen riippuvuussuhde, eli tämmöinen kumppanuus, siinä ovat edistäviä asioita. Luontaisesti kummankin osapuolen vuorovaikutustaidot ja organisaatioiden tuki. Sitten taas toisinpäin ajateltuna kommunikaation puute on mainittu yhdeksi suuremmaksi epäonnistumisen päätekijöistä tässä tiedonsiirrossa. Samoin kuin maantieteelliset, kulttuuriset ja kielelliset haasteet. Samoin voidaan ajatella myöskin tätä vastaanottajan teknistä osaamista ja liiketoiminnallista ymmärrystä ja yleistä omaksumiskykyä. Jos se on hyvällä tasolla, se on ehdottomasti edistävä tekijä. Samoin tiedon laadusta voidaan puhua, että kuinka artikuloitu se tieto on, kuinka selvä ja täsmällinen. Myös se auttaa tai edistää tiedonsiirron onnistumista. Yleinen tämän toimintakulttuuri, kuten aiemminkin mainittiin, niin voi olla useita syitä siihen, että miksi työntekijät eivät halua jakaa tietoa. Ja saattaa olla, että työntekijä kokee, että ei hyödy tarpeeksi siitä tiedon jakamisesta, mutta myöskin ihan mahdollista on, että organisaation kulttuuri tai arvot eivät tue tai kannusta siihen tiedon jakamiseen. Ja sitten vielä viimeisenä asiana on ajan puute, mihin usein viitataan siinä kohtaa, kun on tiedonsiirto alkamassa tai käynnissä ja miksi se mahdollisesti myöhästyy. Tämä on hyvin yleinen syy. Kiitokset paljon kuuntelusta. Hei!